Täällä on Rarity Redin onnellinen valmentaja ja synttärisankari myös. Hyvää syntymäpäivää. Kiitos paljon. Miltä tuntuu olla 27? Ihan samalta kuin eilenkin. Hyvä. No miltä tuntui seurata Rarity Redin juoksua tänään? No kyllä tietenkin jännittää aina tuolla puolella aitaa, mutta hienosti lähti liikkeelle ja sitten kun pääsi keulaan, niin näytti, että homma oli niinku hyvin hallussa. Se laski ainakin mun verenpainetta pikkasen. Aika hyvin on kehittynyt tässä viime aikoina. Joo, tää on koko ajan ollut semmonen, sen tuntunen hevonen, että siinä on hyvä moottori sisällä, mutta se on vaan vielä tosi semmonen lapsellinen ja keskentekoinen, että tää on nyt ollut sille tehnyt tosi hyvää, kun se on saanut onnistumisia, niin se on vienyt sitä hirveästi eteenpäin. Minkälaisia jatkosuunnitelmia tästä? No ainakin alun perin oli tarkoitus, että nyt jäädään treenipaussille tästä muutamaksi kuukaudeksi ja jatketaan sitten vähän myöhemmin. No seiskalähössä hyppäät sitten itse hevosen kyytiin, Millstones Vivid, milläs mielin sen kanssa? No lämmitti ainakin tosi hyvin ja rata on sille oikein passeli, että toivotaan, että tänään on hyvä päivä. Onnea voitosta ja tsemppiä siihen kisaan. Kiitos paljon.